sanotaan melodellinen death metal ja sitten normi old school death metal. Käydään eka läpi melodellinen death metal top 5. No suomalaisista nyt en, mutta sanotaan nyt näin, että hyviä levyjä, mitkä jäi levyltä listalta pois, niin on Tulkra, Hail the Abus, erittäin loistava, Octor of Died, The Cancer Bike, Devil Driver, Dealing with Demons, Vol. 2, ihan älyttömän hyvä. Ja sitten ehdottomasti yksi kuunneltava oli myös Cataclysm, Goliath, mutta ei nyt sitten kuitenkaan yltänyt listalle. Ja sitten, mitkä ylti, niin ehdottomasti top 5 on Orbit, Kulttuuri, The Borguten. Ei voi olla, en voinut jättää tätä pois. Siis niin huippukulvio kuin vaan olla ja osaa, vaikka lyhyt ja ytimekäs. Siis tämähän on niin kuin, siis kolmen biisin pläjäys, eli tämä ole edes kunnon levy, mutta kuitenkin minä nostan tämän Orbit Kulttuurin Borgotenin niin, top 5. Loistava levy. Kaikki biisit on täyttä hunaa ja Will to Serve ja Umsval ja Sound to Will. Ja sitten mennään seuraavaan, eli top 5. Top 4 siis. Top 4 oli sitten taas sanoisinko näin, että nelonen oli sitten jo huomattavasti helpompi, koska näitä tuli hirveästi kuunneltu. Kotimaiset oli aivan uskomattoman hyviä levyjä. Sitten niin kuin ulkomaalaista löytyy, mutta kyllähän se nyt on sitten top 4, niin on Scar Symmetrin The Singularity, eli Viva Pace 2, eli Genotape. Ruotsalaista huippu melodillista death metallia ei voi ohittaa. Kaikki biisit on lähestulkoon sitä huippua, mitä pitääkin. No sitten kolmonen on sitten Schulmach Gotthanar, eli Cover Dengense. Siinäkin on erittäin hyvä melodillinen death metal soundi jokaisella biisillä. Esimerkiksi Here to the Moon, The Weep, Wallow the River, Threshold ja Stradata ja Garden Erased, Eregoren ja Infinion, Cover Regense, The Sea ja Becoming, viimeinen biisi, eli 10 biisiä. Loistava, todella loistava niin sanottua melodillista death metallia, jopa black metallia vähän sen. Top 2 sitten oli aika, siis ei tämä nyt helppo ollut, mutta kun tosiaan valittava on, niin top 2 on sorry, Wires in the Distance. Voi sanoa, että se on yksi vuoden parhaita metallilevyjä kokonaan, kaikki genret lukuun ottaenkin. Mutta Far Distance Are Not Me and War Us on nimittäin erittäin monella listalla, mitä olen kuunnellut, mitä ulkomaalaisilla huippulistoilla, niin tämä on äänestettykin vuoden parhaaksi, mutta minulla se jää top 2. Sanotaan näin, että se yhdistelee death doomia ja erittäin melodellinen levy on kyseessä, joka ei pelkää antaa tunnelman ja raskauden sekoittua toistensa kanssa niin sanotusti. Eli tässä on tunnelmaa ja hyper hieno melodellinen death metalli.
albumi, todella on. Mutta se, mikä sitten kuitenkin, meillä on se death metalli levyistä, on minulle se ykkönen, niin voin vaan sanoa, että voi hyvänen aika taas. Siis In Flames ja Waregone. Me kuuntelin tämän In Flamesin uusimman ja en todellakaan ole pitänyt In Flamesista sitten ton Claymanin jälkeen oikeastaan ollenkaan. On siinä muutamia levyjä semmosia ollut, mutta en ole hirveästi tykännyt uudesta In Flamesista, en. Mutta Waregone yhdistää In Flamesin klassisen julkaisujen energisen aggression melodillisen suorituskyvyn. Tämä on niin kuin, että valtava hyppy niin kuin viime vuosikymmeneltä, jos miettii, että miten paljon In Flames on vaihtanut tyyliä, niin voin sanoa vaan, että paluu vanhaan klassiseen In Flames-meininkin, mikä on niin kuin uskomattoman, sanoisinko, hyvä piristys, että se palatti siihen 90-luvun meininki. Ja kyllä Waregonen julkaisun myötä In Flames on osoittanut, että heillä on edelleen se sama kipinä tuli, mikä oli silloin 2000-luvun, tai siis 90-luvun loppupuolella. Mutta kuitenkin tämä levy, niin biisit, The Beginning of the All the Things What Will End, olin oikeasti sanonut, että menisin tippua tuolilta, kun kuulin tämän, mikä tämä soundi oli, niin ihan voitan mennä, että johonkin Borakleen tai Koloniin, että tipahtaa niin kuin yhtä äkkiä niin kuin 2023-luvulta niin tipahtaa 98 tai 97 aikoihin, niin huhhuh, huippubiisi. Sitten State of Souls Blow Design, kakkosbiisi, aivan uskomaton. Sitten Meet Your Maker, loistava musiikkivideo ja kuit muutenkin. Nelosbiisi Bleeding Out, huippu hyvä. Sitten Waregone PT1, sitten Waregone PT2. No näitä en ymmärtänyt, mutta Bure Light of Mind, huippu hyvä. The Great Days Were, 8-biisi, aivan uskomattoman hieno biisi myös. Sitten In the Dark, sitten A Dialogue in B Flat Minor, sitten Gynosaur ja viimeinen biisi End of the Transmission. Kyllä, ihan ehdottomasti melodillisen death metallin vuoden levy, In Flames ja Gorgon, ei mitään epäselvyyttä. Niin huippu hyvällä soundilla, että huhhu. Pidin todella paljon tästä. Mutta sitten mennään eteenpäin. Eli nyt sitten on kyseessä death metalli. Eli nyt puhutaan sitten niin kuin ihan tota niin death metallista kaiken kaikkiaan. Tämäkin lista olisi ollut ihan älytön. Siis tänä vuonna on tullut aivan uskomattoman paljon tätä kamaa. Mutta pakkohan tästä joku on tota valittava. Siis näitä levyjähän on tullut varmaan niin yli 200 melkein. Niin siinä nyt on vähän tekemistä, mutta kyllä se nyt sitten loppujen lopuksi Obituaryn Dying of Evening on vanhalla, Obituaryn vanhalla meiningillä. Siis tosi hyvä levy. Ja seuraavaksi sitten nelosena on Kryptosun Ascomora Burns. Todella huippuhyvät soundit. Ja sitten kolmonen on Deathlok, Death Album IV. Deathlokin levy on kans aivan uskomattoman hieno. Kakkonen ja ykkönen on hyvin pitkälti siinä oli, että kummankaan sitä valikois pitkän mietinnän jälkeen, niin kyllä niin kuin Cannibal Corpse niin on se kakkoslevy, mistä niin kuin itse pidin aivan helikutisti. Siinä vaan on semmoinen tyyli, että se on klassinen bändi ja se on kunnon death metallia ja ei sitä voi niin kuin niin sanotusti niin ohittaa. On se niin kova levy, että Cannibal Corpse on kakkonen.
No, ykkönen on sitten Katle Tepetion uusin levy. Katle Tepetionin uusin levy on ihan älyttömän hyvä. Siis parasta, mitä nyt pystyy olla tällä genre alueella. Onhan niitä muitakin tietysti, mutta kyllä Katle Tepetion on niinku ehdottomasti vuoden kovin niin sanottu death metallilevy. Onhan niitä tietysti, listahan oli, siis oli pakko miettiä, kun lista oli niin älyttömän iso määrä hyviä levyjä on tullut, aivan uskomattomat määrät, mutta siis aivan älytön tehtävä sit kuitenkin sieltä nyt poimia, niin kun, jos miettii, niin, kun, niin kyllä se niin kun, Katle Tepetionin Terracite on ihan heittämällä, niin se ykkös death metal levy. Se on tietysti Sulphur Aeon on myös oli kova ja niin kuin sanoin, niin Vires in Distance, Iron Not Mean War As, joka oli tässä melodisella puolella. Niin. Tässä nämä on kovimmat levyt, mutta niin kuin sanoin, niin Katle Tepetion Terracite death metal puolella ja Inslaven Infamousin Vorgone melodisella death metal puolella. Tässäpä se oli tämä ja vielä olisi tehtävä vuoden top 5 kaikki genret mukaan lukien, mutta